jaetaan jokaisesta joukkueesta ja se valitsee joko joukkue tai valmentajat tai joukkueen valmentajat yhdessä. Ja kyseessä on semmoinen vuoden parhaiten tsempannut ja yleensä ahkerimmin treenannut henkilö, joka sitten palkitaan tällä palkinnolla. Ja aloitetaan täältä meidän Orangutans-ryhmästä. Sieltä on valittu vuoden 2015 vankkariksi Tuija Marstio. Hän ei ole paikalla. Hän ei ole enää paikalla. Tuleeko valmentaja hakemaan palkintoa? Hyvä, sitten mennään mini-kipponeihin ja sieltä vuoden vankkariksi on valittu Iida Koivisto. Ja sitten minikuoreista on valittu vuoden vankkariksi Nella Bäckgren. Ja miniverveteistä Jade Suuronen. Minikalakoista Maria Toivainen. Ja minivankiisjoukkueesta Niklas Niskanen. Tuleeko valmentaja tai Jojo hakemaan, jos ei Niklas ole paikalla? No niin, Niklas on paikalla. Ja seuraavaksi Snowmonkeys-joukkueesta Saaga Hellemaa. Tamariinaista Melissa Määttä. Chipseistä Oona Saarinen. Bonoboista Saaga Louhia. Ja White Monkeys-joukkueesta Iida Teittinen. Sitten Blackbacksien valmentajat oli kirjoittanut tänne ihan perusteet tälle omalle vuoden vankkarille. Eli kyseessä on henkilö, joka treenaa aina positiivisella asenteella ja on kehittynyt aivan mielettömästi tänään kauden aikana. Kyseessä on Oona Laakkonen. Ja myöskin Wild Sparkles-joukkueen valmentajat ovat lähettäneet meille perustelut. Eli kyseinen henkilö on osoittanut tällä kaudella erinomaista sitoutumista joukkueeseen ja lajiin, treenaamalla ahkerasti sekä joukkuetreeneissä että akrobatian vapaa-ajalla. Hän tuo treeneihin hyvän ilmapiirin positiivisella asenteella ja on kehittynyt huimasti kaikilla lajin osa-alueilla vuoden aikana. Ja kyseessä on Nelli Piilä. Sitten jaetaan tanssin puolelle muutama vuoden fankkari Funky Dance Juniors-joukkueesta Petra Pajunen. Ja Funky Dance Shiners-joukkueesta vuoden fankkariksi on valittu Sanna-Riikka Tuomainen. Sitten mennään aikuisten joukkueeseen Ice Monkeysista. Vuoden fankkariksi on valittu Janette Masali. Ja Cheetahs-joukkueesta täällä on myöskin
perusteluita. Henkilö on ollut Cheetahsissa vuoden alusta asti ja kehittynyt lajin kaikilla osa-alueilla tasaisesti sekä treenaa ahkerasti vapaa-ajalla akrobatiaa ja käy joukkuetreeneissä aktiivisesti ja hyvällä asenteella. Ja kyseessä on Vilma Koivisto. Ja sitten mennään Wildflyers-joukkueeseen ja siellä myöskin on täällä perustelut. Eli hänet on valittu valmentajien toimesta vuoden fankkariksi erityisesti siksi, että on erittäin ahkera urheilija, jolla on pitkäjänteinen treeniasenne. Ja hän huolehtii siitä, että on jokaisessa treeneissä paikalla ja pitää myös treenien ulkopuolella huolta omasta jaksamisestaan niin, että se tukee korkeita harjoitusmääriä. Ja ahkera työ on tällä kaudella näkynyt erityisesti stunttitaidoissa ja kyseessä on Anna-Maria Snek. Ja sitten vielä viimeinen vuoden fankkari Gorillas-joukkueesta. Ja kyseessä on esimerkillinen joukkuepelaaja, joka on hienosti myös tuonut omaa fysioterapiaosaamistaan joukkueen hyödyksi. Ja kyseessä on Niklas Nordberg. Hyvä, vielä aplodit kaikille vuoden fankkareille. Hyvä, sitten jaetaan vielä muutama palkinto. Meillä on täällä vuoden valmentajapalkinto seuraavana. Ja kyseessä nyt tämän vuoden valmentaja on henkilö, joka on todella kannustava valmentaja, innostava valmentaja ja on onnistunut luomaan joukkueeseen semmoisen hengen, että ja sinne halutaan tulla ja karsia muualtakin. Ja kyseessä on Bonobos-valmentaja Linda Ekman eli Lintti. Jessica tulee hakemaan Lintin puolesta palkinnon. Hyvä. Sitten meillä on vuoden joukkueen johtaja. Ja vuoden joukkueen johtajan on tänä vuonna äänestäneet muut joukkueenjohtajat sekä valmentajat. Ja kyseessä on henkilö, joka hoitaa kaikki asiat niin kuin pitää ja vähän enemmänkin. Ja tämän vuoden joukkueenjohtaja on Riika Leppinen. Hyvä. Sitten mennään vielä vuoden urheilijapalkintoon. Ja tänä vuonna oli niin hyviä urheilijoita, että meillä on 2 vuoden urheilijaa. Ja nämä molemmat henkilöt, näihin nyt pätee nämä kaikki samat kriteerit. Molemmat henkilöt on treenannut todella ahkerasti ja tavoitteellisesti. Molemmat henkilöt on myöskin erittäin hyviä esikuvia jokaiselle urheilijalle täälläkin salissa tänään. Ja kyseessä on Krista Allinen ja Emmi Renko. Hyvä, sitten meillä on vielä tämä kaikista isoin palkinto jakamatta. Eli tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin alkujuonnossa, niin tänä vuonna aloitetaan tämmöisen kiertopalkinnon antaminen. Eli sen saa yksi joukkue vuodeksi ja palkinnon nimi on vuoden kehittyjä. Ja tämän vuoden kehittyjäjoukkue, niin kuin tuolla jossain spiikissä jo mainittiinkin, vähän sivuttiin tätä aihetta, niin tämän vuoden kehittyjäjoukkue on kehittynyt nimenomaan joukkueena ihan huimasti
akrobatiataidoissa ja he on muun muassa parhaalla osallistumisprosentilla niin osallistuneet näihin edustusjoukkueiden akrotreeneihin ja kyseessä on Minimonkeys. Vuoden valmentajalle, vuoden urheilijalle, joukkueen johtajalle ja vuoden kehittyjäjoukkueelle. Sitten jatketaan ohjelmaa ja ensi